Riikka, eilinen iso kisa päättyi ankkurin niukkaan tappioon, mutta siitä huolimatta, miten kisa teidän joukkueelta sujuu? No mun mielestä sujui tosi hyvin, että me oltiin aluksi johdossa ja sit jäätiin jossain vaiheessa, mutta otettiin tosi tiukasti kiinni toi ruori ja lopussa nyt sitten tapahtui sellainen pieni myhläys. Kapteeni ei nostanut sitä lippua tarpeeksi korkealle, piti irrottaa uudestaan ja vetää uudestaan ylös. Tosi paha muka. Jos sä olisit ollut kapteenina, niin olisit toiminut toisin, niinkö? Luultavasti. Miten oma kisa meni sun mielestä? Teit sä yhtään virhettä? Mun mielestä oma kisa meni ihan ok. Tein kaikkeni, minkä pystyin. Nyt ollaan oltu täällä reilu viikko. Ootko pystynyt toimimaan joukkueessa hyvin ja mitkä on ne sun omat vahvuudet? Kestävyys on edelleenkin mun vahvuus. Mutta selkeästi rupeaa joukkueen henki rakoilemaan tuossa meidän joukkueessa. Siitä ei pääse yli eikä ympäri. Mitä sille sun mielestä pitäisi tehdä? Kapteeni vaihtoon. Haluaisitko olla kapteeni? Kyllä mä olisin mielelläni kapteeni. Tänään laiva käräjä Terisillä. Ketkä putoo tänään lopullisesti suuresta seikkailusta? Meidän joukkueesta joko Jouni tai Kati. Ruorin joukkueesta Anita. Selvä. Tänään laivakäräjillä kapteenit pudottavat kilpailusta pois kaksi pelaajaa. Muista katsoa kello 20, osuuko Riikan ennustus oikeaan.